Tää on työkaveri perkeleen hölmöjä näköjään. Tän pitäisi olla hienoa. Kylmää kaljaa ja kattelee jääkiekkoa. Ei tässä nyt paljon nähtävää on. No tuo kalja nyt vielä meni. Tää on jotenkin. No. Täytyy joku kerta sanoa pojille, ettei tää nyt musta niin hienoa ollut. Paitsi jos koittaa joku kerta sitten, että kattelee vaikka jalkapalloa. Kai se aika siinäkin menee. Onhan siinä nyt, on se niin isompikin. No, ei saatana. Mä kato yhtään enää jääkiekkoa. Mä juon kyllä tän kaljan.